Sekä viimeiseksi kukkarvainen täätiönäyrkoira. Thank you.
Ja pääsemme tuloksiin äyräkoira ryhmässä. Neljänneksi sijoittuu pitkäkarvainen äyräkoira. 727. Entisvini Feilu-omistajat. Asta Nummenranta, Katriina Toikka, Ville Vainikka. Kolmanneksi. Third. Lyhytkarvainen kääpien äyräkoira. 616. Zimmerkuuden omistaja Olka Jevseeva. Second. Toiseksi sijaittuu. Pitkäkarvainen kääpiö mäyräkoira. Numerolla 693. Kingas ois Vivillä vielä Loka. Omistaja Anu Snellman, Susanna Smaal ja Hanna Kiuru. And the winner. Voittaja tässä ryhmässä on. Karkeakarvainen kääpiö mäyräkoira. Se kilpailee numerolla 648.